Ja sitten alkaa tuo 400 metrin aitajuoksu, josta totesin jo, että John Akibua Ugandasta pitää hallussaan sekä maailmanennätystä että olympiaennätystä. Se syntyi yhdessä ja samassa kilpailussa Münchenissä 47.82. Tämä matka on muuten ollut USA:n spesiaalimatkoja. 11 kertaa on kulta mennyt Yhdysvaltoihin, 2 kertaa se on mennyt Isoon-Britanniaan, ja ensimmäisen kerran se meni vuonna 1928, jolloin Lordi Berkeley, joka täälläkin on palkintoja jakamassa, kansainvälisen yleisurheilun pomomies, oli juoksemassa sen. Ja Davy Hemerihän sen juoksi sitten toisen kerran Isoon-Britanniaan. Tuossa alkuesittelyssä mä pääsin 4. rataan asti ennen näitä palkintojakoseremonioita. Totesin, että Edwin Moses on suuri voittajaehdokas. Hän voitti täällä matkan ajalla 48.29 välieristä. Toisen erän hän voitti Sain, Jenkki Hänkin. Alan Pasku on 5. radalla. Ja tämä britti juoksi täällä 49.95. USA:n Quentin Wheeler jäi erästään 4. ajallaan 50.22. Hän on 7. radalla ja 8. on Neuvostoliiton Jevgeni Gavrilenko, pronssimitalimies tällä matkalla Rooman EM-kisoissa. Hänelle näytti sähköinen ajanotto täällä 49.73. Tällaiset ovat alkuasetelmat, kun verryttelypukuja riisutaan jo. Täällä kerätään verryttelypuvut muovisiin laatikoihin, kannellisiin, ja näppärät pojat ja tytöt kantavat ne tuonne pukusuojaan valmiiksi. Ja ratajärjestys. Vielä kerran. Ski USA, Ratanov Bulgaria, Carvalho Portugal, Moses USA, Pascue Iso-Britannia, Alfonso Cuba, Wheeler USA, Gavrilenko Neuvostoliitto. Siinä he ovat 8 kovaa nimeä, joukosta puuttuu vain Akibua. Kamppailu voitosta ennakkokaavailujen mukaan käydään 2 amerikkalaisen välillä. Mutta kun on kysymys olympialaisesta finaalista loppukilpailusta, ei mikään ole koskaan varmaa. Siinä eivät enää paina tilastotulokset, eivät alkuerien tai välierien ajat. Siinä on kyse juuri sen hetkisestä kunnosta, kenellä se on timanttisin, kuka pystyy keskittymään, ottamaan itsestään irti kaiken mahdollisen. Mutta tämä joukko on kokonaisuudessaan sellaista, ettei keltään puutu kokemusta suurista kilpailuista. Kuuban Damaso Alfonso taitaa olla heistä se, jolla on vähiten suurkilpailujen kokemusta. Kuuluu tuo pieni musiikin pätkä, joka ilmoittaa yleisölle, että nyt olisi syytä olla hetki hiljaa. Nyt alkaa startti. 400 metriä. Aidattu täysi ratasiirros. Sain, Ratanov, Carvalho, Moses, Pascu, Alfonso, Wheeler, Gavrilenko. Wheeler vielä astelee 7. radalla kaikessa rauhassa. Muut ovat jo valmiina starttiin. Ratoja osoittavien isokokoisten numerolaatikoiden edessä tai takana. Takana niin nimenomaan Gavrilenko. Ja sitten tulee komento. Gavrilenko ei sitä kuule, hän vilkaisee taakseen ja näkee, että muut asettuvat lähtötelineisiin, ja niin asettuu hänkin. Sormet rajan taakse. Lähettäjän apulaiset ovat tarkkoina. Täällä muuten lähettäjän apulaisilla on kaikilla pistoolit hallussaan, joten he voivat myös ampua ja keskeyttää kilpailun. Liikkumatta jo. Toinen kommentti. Ja sitten pistoolilaukaus. Miehet syöksyvät matkaan. Miltei tasasta tullaan ensimmäiselle aidalle. Ja siinä vaiheessa on jo nopein ykkösradan Sain. Hän on myös kakkosaidalla selvästi edellä muita, mutta sitten alkaa myös Carvalho vetää. Hän kiristää hyvin.
Wheeler pääsee myös vauhtiin, kun ollaan kaarteessa. Ja amerikkalaisten tahti tuntuu vetävältä. Wheeler 7. radalla rynnistää kohti kärkeä, kun tullaan etusuoralle, mutta hän ei pysty. Sieltä tulee Moses kovimmin 4. radalla ja menee vastustamattomasti voittoon. Moses johtaa jo noin 4 metrillä. Maalissa nyt toisen tilan ottaa Sainz. Ja Gavrilenko on 3. ja se on todellinen paukku. Gavrilenkon loppuriuhtaisu oli todella niin kova, että hän pystyi 3. tilaan. Ja tuloksena on uusi maailman ennätys, 47.65. Entinen ennätys oli siis 47.82. Tämä oli todella hieno juoksu. Tuo koko joukon keskiodassa syöksyi esiin rauhallisesti alkuvaiheessa kiihdyttäen Edwin Moses USAsta. Tässä tapauksessa tilastoaika piti täysin paikkansa.